olen Karoliina Viitanen, Lopen kunnanjohtaja täältä Kanta-Hämeestä. Mä oon ollut kunnanjohtajana 4,5 vuotta, virkamiehenä 15 vuotta. Mä oon 41-vuotias ja koulutukseltani hallintotieteiden maisteri. Joo, mä oon tullut tähän kunnanjohtajan työhön moninaista polkua pitkin ja semmoinen punainen lanka mun työ ja opiskeluissa on ollut tämmöinen yhteiskunnallinen näkökulma. Mä oon jo lukioaikana ajatellut, että mä haluan semmoisen työhön tai tehdä työkseni semmoista asiaa, jolla olisi joku kosketuspinta ihmisten arkielämään ja jossa voisi vaikuttaa ja joka olisi niin kuin yhteiskunnallisesti merkittävä. Mun lukiossa mun lempiaineita oli äidinkieli ja historia, yhteiskuntaoppia, niissä mä myös menestyin ihan hyvin ja ne oli mulle helppoja aineita. Ja sitten lukion jälkeen mä hain yhteiskunnallisten aineiden pari, mä en päässyt heti yliopistoon, jonne hain. Mä hain aluksi juristiksi ja oikeustiedettä lukemaan en sinne heti ekalla kerralla päässyt, niin mä sitten vuoden luin tämmöisessä kansalaisopistossa yhteiskunnallisia aineita, valtio-oppia. Ja sitten sen jälkeen pääsinkin tuonne Tampereen yliopistoon, jossa sitten luin pääaineena julkisoikeutta ja valmistuin aika nopeasti kuin vajassa 4 vuodessa maisteriksi. Ja silloin siellä opiskeluaikana mä keksin, että mä haluan ainakin kokeilla, miltä tuntuisi olla töissä ministeriössä. Se tuntui aika hienolta opiskelijasta, että ministeriö on varmaan paikka, missä on paljon valtaa ja missä vaikutetaan paljon tähän yhteiskuntaan ja valmistellaan lakeja ja ihmisten elämän puitteita. Ja niinpä mä sitten hakeuduin ministeriöön ja mulla oli varmaan vähän hyvää tuuria. Mä pääsin silloiseen unelmieni työpaikkaan sisäiseen ministeriön kuntaosastolle valmistelemaan silloista kuntajakolakia, kuntarakennelakia. Ja olin sitten siellä aikanaan muutaman hetken siellä ministeriössä töissä, josta sitten siirryin muihin valtiollisiin töihin ja sitä kautta sitten tänne kuntajohtajan työhön. Mä oon ollut töissä puolustusvoimissa 5 vuotta talous- ja hallintojohtotehtävissä. Ja vaikka se tuntuu aika kaukaiselta semmoinen puolustusvoimien hallinto tähän kuntaelämään liittyen, niin ei se niin kovin kaukasta ole. Siellä puolustusvoimissa oppi hirmuisesti johtamisesta ja täsmällisyydestä ja semmoisesta strategisesta ajattelusta. Ja puolustusvoimista sitten siirryin kuntakenttään, olen ollut tuolla pohjoisessa Pellon kunnassa töissä ja sitten sieltä tullut tänne Lopelle. Mä vastaan täällä Lopella tämän koko kuntaorganisaation taloudesta ja hallinnosta. Mä johdan tätä organisaatiota, täällä on töissä 400 ihmistä ja päätökset täällä kuntakentällä tekee poliitikot, eli valtuutetut, 35 valtuutettua Lopen kunnassa. Laki määrää sen, että kuinka monta valtuutettua kussakin kaupungissa tai kunnassa asioita on päättämässä. Kuntalaiset valitsee valtuutetut vaaleissa ja tämä on tämmöinen kunnallinen demokraattinen järjestelmä, jossa me virkamiehet valmistellaan asioita, poliitikot päättää ja sitten me virkamiehet taas pistetään asioita täytäntöön. Kunnanjohtajan työ on hirmuisesti kirjoittamista. Mä kirjoitan monta A4-sellistä päivässä asiatekstiä, valmistelen asioita, otan selvää asioista, luen paljon. Siinä mielessä mielenkiintoinen työ esimerkiksi mulle itselleni, että mä olen aina tykännyt kirjoittaa, mulle on helppo kirjoittaa tekstiä, se ei tuota mulle vaikeuksia. Toisaalta mä tykkään lukea, joten tässä yhdistyy 2 mulle helppoa ja semmoista ominaista asiaa. Mutta täällä kuntakentällä työssä pitää kiinni ennen kaikkea ehkä semmoinen vaikuttamisen mahdollisuus. Täällä saa ihan oikeasti tässä työssä tehdä töitä, jotka vaikuttaa ihmisten arkipäivään ja hyvinvointiin ja elämään. Tässä käytännössä tämmöisenä hallinnollisenakin työnä näkee kätteensä jäljen. Eli konkreettisesti vaikka sen, että miten kadut on aurattu tai minkälaiset jouluvalot kunnan tuolla tienvarsilla roikkuu tai miten lapset ja nuoret kasvatetaan, koulutetaan tai vanhukset hoidetaan. Se on ihan konkreettista, mitä sitten jää kätten jälkeen. Kunnanjohtajan työ on hirveän paljon muuta kuin täällä kunnantalolla olemista.
on aika harvoja viikonloppuja, jolloin ei tarvitse mitään työtehtäviä tehdä. Eli kunnanjohtajan työ on myös edustamista, näyttäytymistä tuolla kuntalaisten keskuudessa, heidän asioidensa kuulentelemista. Välillä on vähän semmoinen harmaa raja, että onko mä töissä, kun mä menen ruokakauppaan vai enkö mä ole töissä, koska siellä kuntalaiset ottaa hihasta kiinni ja juttelee itselleen tärkeitä asioita. Ja aika lailla niitä pitää sitten kuunnella ja ottaa kantaa. Ei voi sanoa, että anteeksi, mä olen nyt vapaalla, nyt tämä asia ei mua kiinnosta. Varmaan opiskelijat miettii ammattia pohtiessaan ja tulevaisuutta pohtiessaan ennen kaikkea sitä, että mikä työ olisi semmoinen, missä itse viihtyisi vuosia, missä saisi toteuttaa itseään, mutta toisaalta mä tiedän, mulla on itselläkin teini-ikäinen lapsi, niin kyllä nuoret miettii myös sitä, että minkäkohanlaisen elannon siitä työstä sitten saisi ja mitä mistäkin työstä maksetaan. Tällainen kunnanjohtajan työ ei ole mikään huippupalkattu. Kuntakentällä saa ehdottomasti johtotehtävissä pienempää palkkaa kuin isoissa yrityksissä. Ja jos vertaan, että jos mä olisin yksityissektorilla ja mulla todella olisi yhtä laaja tehtävän kenttä, mikä mulla täällä kuntapuolella on, ja yhtä paljon alaisia, niin mun palkka varmaan olisi suurempi. Nuorille tai ihmisille, jotka vielä opiskelee ja etsii tämmöistä niin kuin työelämän paikkaa itselleen tai miettii, missä se paikka voisi olla, niin semmoisena yhtenä vinkkinä voisi todeta, että asioiden saattaminen loppuun on hirveän tärkeää. Semmoinen, että aloittaa ja lopettaa aina sitten, kun asia ei tunnu kivalta tai mukavalta, niin se ei ehkä kanna sitten parhaaseen mahdolliseen lopputulokseen. Mikään opiskelu tai mikään työ ei ole joka päivä kivaa. Mutta se, että etsisi työtä tai tekemistä, joka aina olisi vaan kivaa, niin se on käytännössä varmaan mahdotonta. Ja sen oppiminen ja sen sietäminen, että aina ei ole kivaa, välillä on ikävää ja stressaavaa ja huonojakin työpäiviä, niin se ehkä helpottaa, kun tajuaa, että niin on joka ikisessä työssä ja tehtävässä. Ja niin on myös opiskeluissa. Semmoisia ihan alasta riippumattomia hyviä juttuja mun mielestä on se, että kannattaa itse olla aktiivinen. Kaikkein huonoin tapa varmaan on se, että pistää äidin, isän tai mummon tai kaverin soittelemaan ja kyselemään. Kyllä itse pitää uskaltaa ja rohjeta. Ja kukaan ei siitä pahastu eikä suutu, jos soittaja kysyy, että voisiko tavata ja olisin, tarjoaisin osaamista ja tekemisen taitoja niin yrityksen tai kunnan tai yhdistyksen käyttöön. Rohkeasti vaan kannattaa itseään markkinoida. Rehellinen pitää olla, ei kannata luvata sellaista, mihin ei pysty, koska siitä jää hyvin helposti sitten kiinni melkeinpä ensimmäisenä työpäivänä. Eli rehellisesti kertoa omat vahvuudet, mutta myös ne puolet, joita ei osaa. Se, ettei kaikkea osaa, niin se on hyvin harvoin este töihin pääsylle, koska ei kukaan ole valmis ensimmäisenä päivänä oikein mihinkään työhön. Ei kannata lannistua, jos ei heti löydä omaa paikkaansa tai omaa alaansa tai omaa työpaikkaansa. Ei tässä maailmassa loppujen lopuksi niin hirveä kiire ole, että puoli vuotta tai vuoden tai kaksikin voi etsiä ja hakea sitä paikkaansa ja korjata liikkujaan siihen suuntaan, että pääsisi semmoiseen paikkaan ja omaan unelmaansa. Mutta mä uskon, että jokaiselle semmoinen paikka tässä maassa on ja se kyllä jokaiselle löytyy, kun sitkeästi ja määrätietoisesti sitä etsii ja tekee töitä sitten niiden omien unelmien eteen.